Ja seuraavana radalle Raimo Aaltonen, hevosella on Harald II. Ratsukko edustaa Auran ratsastajia. Radalle saapuu lähtönumerolla 7 Tiina Pirttijoki, GG Celestin. Ratsukko edustaa Tampereen ratsastusseuraa. Ja kyseisellä ratsukolla on noita rasitteita eilispäivältä 8,47. Tulos Raimo Aaltonen, Harald II, pidepisteitä 4, aika 70:12. Luokan 27 ratsastajat saavat tutustua rataan jalan. Joo, luokka palaa. Ja näin saimme tuon vesiesteen kuntoon. Eli starttivuorossa tämän luokan viimeisenä ratsukkona Tiina Pirttijoki, GG Celestin. Ratsukko edustaa Tampereen ratsastusseuraa. Seurasta. Näin saimme päätökseen tämän päivän pääluokan, eli luokan 10, joka hypättiin Arvoisa yleisö, arvoisat kilpailijat, seuraa luokan 10 estekorkeus luokassa 150 cm, arvostelu A20 luokka, joka oli senioreiden toinen SM-osakilpailu. Kyseinen luokka oli siis Bride Tapiola Land Rover. Palkintojen jako. Ja palkintoja jakamassa Petteri Oyn edustaja Anne Henelius Häggqvist sekä Ratsastajan liiton varapuheenjohtaja Pekka Larsen. Luokan voittoon ylsi Peik Andersin Alupeen. Tuloksella 5,0, aika 69:77. Ja Peikki edustaa Kauniaisten ratsastajia. Ja toiseksi tässä luokassa sijoittui Tiina Pirttijoki, GG Celestin. Tuloksella 0 pistettä, aika 69:97. Ja Ratsukko edustaa Tampereen ratsastusseuraa.
Ja kolmanneksi tässä luokassa sijoittui Mikael Mikko Forsten, Charlie toinen. Tuloksella 0,5 pistettä, aikaa 72-45. Ja tehän tiedättekin, Mikko edustaa Sulpakan ratsastajia. Oikein paljon onnea luokan voittajalle ja sijoittuneelle kunniakierros raikuvien aplodien kerran. Olkaa hyvä!